10 sekuntia, 10 seconds. Ja sitten uutta yritystä, lähtö 1, naisamatööriohjastien EM-osa lähtö numero 3, auto liikkeellä. Sata metriä lähtölinjaan. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys. Hyvin matkaan 2 Capote Diesel, samoin 3 Kallela Cashflow ja 5 Aqua. 3 rinnan mennään kaarteeseen, 2 Capote Diesel pitää keulapaikkaa, 3 Kallela Cashflow sen ulkopuolella ja nyt edellä 3 Kallela Cashflow siirtyy johtoon, toiselle ilman vetoapua etenee nyt 5 Aqua. Toisessa ulkona on 4 Tiger Shark, kun ensimmäiset 500 metriä täyttyvät ajassa 11.5. 11.5. First 500 kärjessä on numero 3 Kallela Cashflow. Johtavan takana 2 Capote Diesel, toisella 5 Aqua, toiseen ulos leikkasi 7 Vincere. Sisärataa pitkin kolmantena ravaa 1 Salty Fairy Tale, takanaan 13 EL Best Seller, sisällä 11 Willis Question. Näin tullaan etusuoralle, ratkaisun tekee Amanda Robertsen numerolla 6 Lötenslav Gossip ja lähtee kolmannelle 1000 metriä aikaan 16.0. Ja tämä eteneekin hetkessä kärjen tuntumaan. Kolmannessa ulkona 4 Tiger Shark, neljännessä ulkona 12 Rive Dewey, jonka takana 10 Stone Eye Logan, kolmatta nyt ensimmäisenä 7 Vincere, neljännelle iskee jo 9 Gabriella Sunshine. Hännillä toista rataa pitkin. Ja nyt sisällä 11 Willis Question, sitten 8 Stampede Alley ja näin mennään viimeiselle takasuoralle. Johtopaikalla 3 Kallela Cashflow, sen rinnalla 7 Vincere ja tempo kolmannella 500-sella 16.5. Kolmatta rataa kiertää 9 Gabriella Sunshine, sitten 2 Capote Diesel, joka on vaihtanut toiselle ja tästä päätös 500 vauhtiin. Johtoon siirtyy 7 Vincere ja johtaa nyt parilla hevosen mitalla. Kovaa etenee 8 Stampede Alley. Se on saanut vitosvaihteen silmään ja etenee 4 rataa pitkin jo kärjen tuntumaan. 250 metriä matkaa maaliin. Johtopaikalla 7 Vincere, mutta ulkoa vyörytään. Hyvin tulee numero 13 EL Best Seller, samoin 8 Stampede Alley ja ulkoa vielä 12 Rive Dewey. Mutta tämä menee Hollantiin. EL Best Seller, Hilti Dalsma. Viimeiset 500 metriä 16.5. Seuraavaan